Uskontoon ja uskovaisiin liittyy aika paljon sanoja. Osa niistä on akateemisia, semmoisia niin kuin protestantti tai teisti. Osa niistä on sitten tosi arkisia. Ja useimmiten nämä arkiset sanat on vähintään kohtuullisen pejoratiivisia. Löytyy esimerkiksi semmoisia sanoja kuin fundishihhuli tai uskis tai krisseli. Sitten on tietenkin semmoisia termejä, jotka on hyvinkin omia käsitteitä, joita on sitten tarttunut mukaan hyvinkin marginaalisissa konteksteissa, ja nämä termit ei ole yleisesti käytössä. Siitä huolimatta voidaan olettaa, että niiden ymmärtäminen on yleisesti ottaen kohtuullisen helppoa. Otan tässä kuitenkin tarkempaan käsittelyyn muutamia semmoisia sanoja, joita huomasin, että itse käytän. Niiden sisällön oleellisen ytimen varmasti pystyy ymmärtämään terve ihminen ilman mitään erityistä opettamista, mutta niiden ihan tarkka asiasisältö on semmoinen, että ne on elänyt vähän omaa elämäänsä ja kun mä niitä tarkastelin, niin niille on tosiaan kehittynyt myöskin tämmöisiä ihan omia määritelmäsisältöjään. Ja tässä mielessä voi olla valaisevaa katsoa sitä, että minkälaisia termejä minulla ja oikeastaan lähinnä minulla on ollut käytössä. Kolme aika oleellista sanaa tässä ovat kristiaani, kirkollinen ja passiivisluterilainen. Näistä sanoista osa saattaa tietysti olla semmoisia, että niitä käytetään muuallakin internetissä, mutta mä olen käyttänyt näitä kaikkia kolmea aika paljon. Ja toisaalta ne on yleisesti ottaen todella, todella marginaalisia sanoja. Ensimmäinen näistä sanoista oli tämä kristiaani. Tämä termi syntyi tavallaan vahingossa, eli luin englantia ja siitä tuli vähän tänne anglismi, eli siellä on se Christian. Ja sitten kun sen puhuu suomeksi, kun sä yrität selittää, mitä sä oot lukenut, niin se muuttui kristianiksi vähän niin kuin lipsahduksella. Tämmöistä sivistyssanastamista, jossa on tämmöinen anglismi, niin niitä tulee aika paljon vastaan ihan akateemisessa maailmassa ja vielä enemmän se ulkopuolella. Itselläni tämä on itse asiassa aika vahvana tämä tämmöinen kielten sekaantuminen ja se oli itse asiassa aika ongelmallista. Munhan oli tosi vaikea oppia aluksi englantia. Mä olin todella huono koulussa kielissä, mutta sitten aloitin sen miekkailun ja sen opetuskieli oli englanti. Eli siellä oli pakko käyttää sitä englantia. Ja tässä seurasi yhdessä vaiheessa semmoinen vaihe, jolloin asiat oli tosi vaikeita mulle, koska suurin osa sosiaalisista kontakteista tapahtui siellä miekkailukoulussa englanniksi. Ja mulla oli tosi vähän semmoista suomenkielistä kommunikaatiota oikein minkään tai kenkään kautta, että mä olin siinä vaiheessa tosi eristäytynyt. Ja tässä vaiheessa mun tämmöinen puhekieli muuttui tosi hämmentäväksi, tämmöiseksi se joulukalenterikieleksi. Se oli niin miekkailukoululla kuin sen ulkopuolellakin, että mulla saattoi vaihtua kesken lausetta kieli. Ja mä en oikein niin kuin tiennyt, että mitä kieltä mä puhun milloinkin, ja se oli vähän hämmentävää. Nyttemmin mulla englanti ja suomi on onneksi erkaantunut jokseenkin. Kyllä mulla edelleen tosin tulee välistä semmoisia letkautuksia, jotka sitten is for English. Mutta terminä tämä kristiaani lähti tosiaan liikkeelle ihan puhtaasti kristityn synonyyminen. Mutta sen jälkeen se on alkanut elämään omaa huvittavaa elämäänsä, koska se oli ensin vahinko, mutta se oli mun mielestä jotenkin hauska. Sen huumoriarvo ei ole täysin nolla. Se on jotenkin, kristiaani on hauska sana. Se syntyi vahingossa, mutta mä aloin käyttämään sitä sen jälkeen tarkoituksella. Ja kaikki oikeasti tietää, että mitä mä tarkoitan, kun mä puhun kristiaanista, mutta se oli vähän semmoinen pieni twisti siihen kiinnostavuuteen ja se loi tämmöisiä hauskoja assosiaatioita itselleni. Eli kun kristittyä kutsuu kristiaaniksi, niin se on vähän niin kuin olisi jotain intiaaneja tai jotain semmoista, että olisiko niille joku oma heimo ja ryhmä. Mutta sitten samanaikaisesti tämä aanipääte oli toisellakin tavalla tosi relevantti, koska se oli samanaikaisesti jotenkin herttainen ja ei-pejoratiivinen. Eli siis yleensä kun uskovaisesta puhutaan, niin sehän menee just siihen hihhulilinjaan hyvin helposti, ja silloin niissä on hyvin negatiiviset nämä konnotaatiot. Mutta tämä kristiaani vaikuttaa jotenkin lempeämmältä kuin mitä se välttämättä voisi olla sitä kautta, jos rupeaa miettimään sitä niin kuin vertaa johonkin intiaaniin tai johonkin muuhun tai se vähän rodullistettuun termi. Joka tapauksessa nämä alkoi sitten elämään vähän omaa elämäänsä tämä kristiaani-sana. Ja itse asiassa nykyään tämä kristiaani tarkoittaa mulle enemmän elämäntapaa kuin vakaumusta. Eli toisin sanoen, sinun ei tarvitse olla kristitty ollaksesi kristiaani. Tapakristitty tyylinen sana on sellainen, että sitä ei voi oikein käyttää tässä kristianin yhteydessä, koska sillähän on vakiintunut
käytäntö, joka itse asiassa on vähän erikoinen, koska sä puhut tapakristitystä, ja sä katsot pelkästään niitä sanoja, niin voisi ajatella, että ne on kristittyjä, joilla on niin kuin tämmöinen elämäntapa, että ne on tapakristillisiä. Mutta kun sä sanot, että joku on tapakristillinen, sä itse asiassa sanot, että sen kristillisyys ei itse asiassa ole mitenkään kovin vallitseva osa sen tapakulttuuria, eli hän nimenomaan on kristitty jotenkin muuten kuin tavallisesti. Ja tässä mielessä tapa luterilaiseksi tai vastaaviksi on nimenomaan kutsuttu semmoisia tyyppejä, joita osa ei edes pidä kristittyinä. Eli silloin kun on näitä tämmöisiä ihmisiä, joiden mielestä vain tämä meidän suuntaus edustaa oikeaa kristillisyyttä, ja heillä on tosi tärkeää erottaa itsensä näistä tämmöisistä väärällä tavalla tai liian kevyesti uskovaisista, niin he luo tämmöisiä termejä mielellään. Heillä on niin kuin ideologinen tarve luoda semmoinen käsite, mikä koskee näitä tämmöisiä passiivisesti uskonnossa mukana olevia, mukana roikkujia, ja sitä kautta he sitten käyttää mielellään tätä tapakristillistä. Ja tässä mielessä nimenomaan ne ihmiset, jotka kokee tarvetta puhua tapakristillisyydestä ja puhuu tapakristillisyydestä, niin käyttää tätä tapakristillistä nimenomaan semmoisessa muodossa, että kristiaanisanaa ei oikein voi käyttää siinä kohdalla yhtä hyvin. Ja tämä kristiaani tavallaan tulee just sitä kautta, että täytyy olla semmoisia ihmisiä, joilla on nimenomaan tämmöinen kristillisyys nimenomaan tapana. Ja kristiaani onkin minulle nimenomaan semmoinen tyyppi, joka tukee ja korostaa kristillisen rituaalivallan ja näkymisen roolia yhteiskunnassa. Kaikki kristityt toisin sanoen ei ole kristiaaneja. Toisaalta kaikki kristiaanit ei todellakaan ole kristittyjä, eli on monia tämmöisiä ateisteja, joita kutsutaan niin sanotusti kulttuurikristityiksi, jotka korostaa sitä, että on tärkeää, että otetaan perinteet huomioon, ja meidän kulttuurille oleellista on se, että kristinusko näkyy esimerkiksi juhlaperinteessä ja muussa vastaavassa. Ja nämä ihmiset on täysinkin kristiaaneja, vaikka heillä ei ole minkäännäköistä kristillistä vakaumusta. Ja tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen asia. Osa kristiaaneista on tätä kautta aika helposti tajuttavista syistä minun silmissäni ongelmallisia. Ja nämä ihmiset harjoittavat niin sanottua osallistuttamista. Jokainen osallistuttaja on kristiaani, mutta onneksi kaikki kristiaanit eivät harrasta osallistuttamista. Mutta tarkoitan tässä sitä, että osallistuttavassa kulttuurissa uskonto paitsi näkyy julkisessa elämässä, niin on myös semmoista, että uskonnottomat tulee alistaa sille tai altistaa sille, niin että heitä joko aktiivisesti suoraan pakotetaan tai vähintään kannustetaan ottamaan osaa siihen liittyvään toimintaan. Esimerkiksi mä oon jaotellut sillä lailla, että jos sulla on koulun joulujuhla, jossa on lauluesitys, jossa on joku esiintyjä, joka laulaa enkelitaivaan, niin se ei vielä ole osallistuttamista. Mutta siinä vaiheessa se menee yhteislaulun puolelle, niin siinä, vaikka se ei olekaan suoraa pakottamista, niin siinä vaiheessa se voidaan jo laskea osallistuttavaksi toiminnassa, koska siinä vähän niin kuin kannustetaan. Se ympäristö ei ole enää kauhean neutraali. Et siinä on vähän semmoinen, että sä näennäisesti saat valita, että laulatko sä mukana vai et, mutta siinä on kuitenkin vähän semmoinen. Ja tämä on nimenomaan aika vahva osa tätä, että mitä kristiaanius tavallaan tarkoittaa monesti. Ja osa kristiaaneista toki siis pakottaa tämmöiseen uskonnolliseen toimintaan julkisessa tilassa, mutta osa heistä on pelkästään semmoisia, että he esimerkiksi puhuu uskonnosta julkisesti ja voi esimerkiksi häiriköidä kadulla toisia ihmisiä. Ne voi olla hassuja, he voi olla vähän ärsyttäviä ja he voi tuottaa kristillistä melua ympäristöön. Mutta nämä kristiaanit ei ole minulle ongelma. Siitä huolimatta, että osa heistä saattaa olla ties minkä näköisiä hihkuleita siinä mielessä, että heillä on hyvin eksentrisiä ja marginaalisia tai hyvinkin radikaaleja ajatuksia siitä uskonnosta. Mutta se tapa, millä he tuo sen julkiseen elämään, on semmoinen, että he ei niin kuin esimerkiksi mua pakota ottamaan siihen osaa millään lailla. Tai oleta, että se, että heillä on lupa julistaa, tarkoittaa sitä, että minulla olisi velvollisuus kuunnella ja kunnioittaa ja olla kiinnostunut näistä asioista. Ja tässä mielessä julkinen oma aktiviteetti kuuluu osana kristiaaniutta, mutta sitten osa kristiaaneista tosiaan menee liian pitkälle ja siinä vaiheessa rupeaa tulinuolet ja enkelitaivaan sotahuudot kaikumaan. Toinen mun mainitsemani termi oli tämä kirkollinen. Se taas sitten käsittelee ihmisryhmää, joka ei ole kristiaani välttämättä. Osa heistä on, osa heistä ei ole. Kirkolliset kannattavat, tukevat tai ovat osana kirkon valtainstituutiota. Se tarkoittaa sitä, että he
aktiivisesti kannattaa ja tukee sitä järjestelmää, mikä on nimenomaan evankelis-luterilaisella kirkolla käytännössä Suomessa. Koska ei ortodoksikirkolla ole ihan samannäköistä valtainstituutiota kuitenkaan. Tosin siis tämä on vähän semmoinen suuruusluokkakysymys, että jossain tapauksessa se voisi olla ihan validiakin ajatella, että myös ortodoksit voisivat olla kirkollisia, riippuen siitä, kuinka paljon valtaa tällä instituutiolla on meidän yhteiskunnassa. Ja kirkolliset on nimenomaan joko niitä ihmisiä, jotka on silleen, että ne on kirkon jäseniä ja ne tukee kirkkoa rahallisesti ja he pitää sitä hyvänä asiana, tai sitten toisaalta niitä, jotka ovat mukana tässä kirkollisessa instituutiossa ja hyötyvät siitä järjestelmän olemassaolosta suoraan, ei siis epäsuoraan sillä lailla, esimerkiksi sanotaan, että kristinusko tekee yhteiskunnasta rauhallisen tai antaa meille kaikille absoluuttisen ihmisarvon, tai olisi epäsuoraa, vaan siis se on suoraa sillä lailla, että niiden taskuun tulee rahaa tai heidän roolinsa on sillä lailla, että he on osana kirkkohierarkiaa tai heillä on valtaa tai näkyvyyttä tai jotain, ne hyötyy siitä suoraan siitä kirkkoinstituutiosta ja toimivat sen sisältä kautta. Eli sanon, käyttävät kirkkoinstituutin resursseja tai kirkkoinstituutti käyttää resursseja heidän kauttaan oleellisesti niin, että he toimivat maailmassa nimenomaan osana tätä auktoriteettia. Eli siis ei pelkästään sillä lailla, että sä käyt vaikka päiväkodissa tai päivähoidossa tai päiväkerhossa, vaan nimenomaan niin, että siis se kirkko maksaa rahaa siitä, että sä oot se tyyppi, joka ohjaa niitä lapsia siellä. Eli sulla täytyy olla tietty auktoriteetti osa, että sä olet kirkollinen. Ja vain osa kristiaaneista on kirkollisia. Itse asiassa osa kristiaaneista voi olla täysin eronnut kirkosta. Voivat kuulua jopa kirkkovastaiseen herännäiseen siipeen tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitten toisaalta aika moni kirkollinen ei itse asiassa ole lainkaan kristiaani. Eli he ainoastaan esimerkiksi työskentelee kirkkohallituksessa, ovat tekemässä työkseen kirkon viestintää tai jotain muuta vastaavaa. He voi olla hyvinkin sekulaareja yksityisihmisinä, mutta kuitenkin sitten kun ruvetaan katsomaan sitä kirkon varankertymistä, niin hupsassa heijakkaa, heidän palkkapussinsa tulee sitä kautta tai jotain muuta vastaavaa. Heillä on vähän niin kuin oma lehmä ajassa. Toisaalta kirkollinen ei ole kirkollinen pelkästään sitä kautta tosiaan, että hän on kirkon jäsen, vaan jos sä oot pelkästään tällainen niin kuin kirkon jäsentasolla oleva, niin ollaksesi mun silmissä kirkollinen, niin sun täytyy olla semmoinen kirkon jäsen, joka näkee, että hänen rahansa menevät hyvän ja sopivaan tarkoitukseen nimenomaan silloin, kun ne menee sinne kirkon kautta. Eli he niin kuin aktiivisesti näkee, että kirkko tekee niin paljon hyvää, että he haluavat olla osaa sitä. Eli he vähän niin kuin validoi sen kirkkoinstituutin aktiivisesti. Eli he eivät ole vain kirkon jäseniä, vaan he ovat kirkon jäseniä semmoisella tavalla, että he on tehnyt aktiivisen päätöksen siitä, että tämä on hyvä juttu. Ja näin kirkolliseksi menee esimerkiksi mun sellaisia ateistikavereita, jotka sanovat, että heitä ei se taikausko oikeasti innosta, mutta kirkolla on hyvä nuorisotyö. Sitten tämä mun käyttämä kolmas käsite on passiivisluterilainen, joka sitten taas on käsite, joka koskee lähinnä sitä ihmisryhmää, joka on tavallaan hankalasti asemoitavissa muutoin. He on kirkon jäseniä, mutta heille jo on jo paljon sekin, että he käyvät uskontoelämässä jonkun sukulaistytön, sukulaispojan rippijuhlassa. Heidät saadaan kenties pienellä painostuksella joulukirkkoon. Ja jos sosiaalinen paine nousee kovasti, niin he saattaa laulaa jonkun suvivirren koulun kevätjuhlassa. Mutta selvästi tämä on semmoista, että he on kirkon jäseniä, mutta semmoisella tavalla, että he ei ole kristiaaneja eikä oikeastaan enää edes sanan täydessä mielessä tapaluterilaisia. Eli he ei niin kuin osallistuta ketään, että oikeastaan hirveästi kiinnosta, uskonto ei näyttele mitään merkittävää roolia heidän elämässä. He ei haittaa tai häiritse mua yhtään millään tavalla, mutta samanaikaisesti justiinsa nämä ihmiset on niitä, mitä mä en ymmärrä. Mä pystyn kunnioittamaan jossain määrin ja ymmärtämään semmoista totaalista höyrypäätä, joka selittää, että ylöstempaus tulee huomenna ja joka on niin kuin LSD-päissään sotkenut aivonsa ja odottaa Jeesuksen toista tulemista, jonka hän näkee joka neljäs päivä sen takia, että hänen todellisuuden tai osaan ties miten irti. Mä pystyn tavallaan niin kuin ymmärtämään näitäkin ihmisiä sitä kautta, että heillä on joku tämmöinen syvä sitoumus niin järjetön kuin se onkin mun silmissä. Ja tavallaan nimenomaan tämmöinen passiivisluterilainen on semmoinen, että mä vähän silleen, että miksi ihmeessä? Eli koska he ei ole kirkollisia, koska heillä ei ole tosiaan mitään tapaperinteen luomaa tärkeyttä. Ja heillä ei ole mitään ajatusta, jossa he on kirkon jäseniä, koska kirkko on hyvä hyväntekeväisyysjärjestö. Vaan he on nimenomaan silleen, että he vaan niin kuin on mukana.
Eli heidät on lapsena kastettu ja he ei ole ilmeisesti viittyneet klikata nettisivuja, koska siitä on liikaa vaivaa tai jotain muuta vastaavaa. Mä en tiedä, kuinka relevantti tai iso lokero tämä on, että tämä voi olla täysin mun mieleni konstrukti. Kenties tämmöisiä ihmisiä ei ole oikeasti yhtään kappaletta, ja sen takia mun on tosi vaikea ymmärtää sitä. Mutta toisaalta, kun katsoo, niin tämä saattaa kuitenkin olla ihan relevantti olemassa oleva luokitelma. Ja joskus mä saatan heittää tämmöisen käsitteen. Tätä tulee heitettyä tietysti siitä aika kevyesti, koska kuten sanottu, viittaan ihmisiin, mutta mä en oikeasti varma, että onko tämä lukko, jonka otoskoko on 0. Mutta hyvä, kun me mietitään nyt näitä mun sanoja, niin nehän on kiinnostavia siinä mielessä, että nämä on hyvin samantapaisia kuin jotkut toiset sanat, eli niillä on vahvaa analogisuutta moneen muuhun asiaan. Eli nämä on samoja sanoja tai hyvin lähellä semmoisia sanoja, mitä muutenkin käytetään kielessä, joka on vähän silleen, että miksi mä sitten käytän näitä sanoja, miksi mä luen synonyymejä, kun on olemassa hyviäkin sanoja näille. Ja tämä tavallaan korostaakin just sitä, että kun ne on alkujaan syntynyt, niin ne on syntynyt hyvin kevyesti. Kieltä käytetään yleisesti varsin huolettomasti, enkä minäkään ole tässä poikkeus. Esimerkiksi tämä videohan on semmoinen, että mä olen käsikirjoittanut tämän hyvin kevyesti, ja suurin osa tästä syntyy ihan vaan siinä, että mä puhun ääneen. Ja tässä mielessä tarkka lauserakenne ja sanavalinnat tulee hyvinkin spontaanisti. Ja tässä mielessä saattaa olla, että esimerkiksi muista jotain sanaa ja sitten sille keksii jonkun korvauksen lennosta. Ja sitten niitä vähän niin kuin käytetään synonyymeinä, koska ne on syntynyt just sellaisen muistikatkoksen tarpeeseen enimmäkseen. Ja tämmöiseen yhtimeen niitä on oikeastaan aika helppo keksiä. Mutta sitten samanaikaisesti, kun sulla on kaksi eri sanaa käytössä nyt sitten samalle asialle, niin sä voitkin ruveta antamaan niille erilaisia konnotaatioita. Ja konnotaatioeroilla on semmoinen jännittävä piirre, että ne voi joskus kasvaa denotaatioeroiksi, ja sen jälkeen ruvetaan puhumaan jo paitsi sävyeroista, niin käsiteeroista. Ja jos me esimerkiksi mietitään, mikä ero on aika paljon käytetyn tapaluterilaisen ja mun käyttämäni passiivisluterilaisen välillä, niin ne on konnotaatioeroja. Mutta jos katsotaan, mikä on yleisesti käytetyn kristityn ja mun käyttämäni kristiaanin ero, niin ne alkaa olla jo aika isoja. Voidaan ruveta katsomaan, että tässä on kysymys denotaatioeroista. Ja yhtenä syynä on varmasti ollut se, että käytännössä mä olen puhunut kristillisen kulttuurin ujuttamisesta, ja tämä keskustelu on se, missä mä puhun asioista yleensä, koska mua ei niin paljon kiinnosta, mihin ihmiset uskoo, kuin se, että mitä he yrittää tehdä mulle. Ja suurin motiivi mun tehdä yhtään mitään on ärsytys. Ja tämä tarkoittaa sitä, että mä olen saattaen puhunut siitä, miten kristillistä kulttuuria ujutetaan. Se on aika usein mennyt identiteetteihin. Esimerkiksi jos mä olen kutsunut, että joku on kristiaani, niin tämä on konfrontaatio, josta on sitten ollut tarve puolustautua. Ja yksi helpoimmista ja yleisimmistä tavoista puolustautua tätä on ollut se, että tuomiosi on epäreilu, koska minä en ole edes kristitty, minä olen ateisti. Ja tämä on ihan kätevä, koska tämä luo tässä mielessä tarpeen heijastaa se kristiaani käsite johonkin siihen, mitä kristitty ei ole. Koska selkeästi tämä on samassa pragmaattisessa ryhmässä mun kannaltani, koska ne on kristiaaneja molemmat. Mutta he ei selvästi ole kristittyjä ja he itse tuo sitä esiin. Ja mun on tavallaan jo kätevää sen takia luodakin se, että tämä käsite itse asiassa ei aja ollenkaan ateista ja pois, joten tämä sun puolustautuminen ei osu ollenkaan tähän määritelmäsisältöön. Ja tässä mielessä tilanne menee vahvemmin siihen, että mä saan tällä käsitteellä ajettua sen keskustelukontekstin siihen, mikä on mun mielestäni relevantti, joka siis on se, että ei mua kiinnosta se sun identiteettis, vaan se, että kun kristiaanien hoosiannat kiljuu ilmoilla ja tulinuolet rapsahtelee kattoon, niin ei ole tarpeen miettiä, että kuka on syntyperäinen kristiaani heimolainen ja kuka on mukana vaan kannatusjäsenenä vaikka sen takia, että on outlawattu siitä normaalista ei-kristiaanien heimosta. Ja tässä mielessä nämä käsitteet erkanee, vaikka ne on lähtenytkin synonyymeistä. Tässä mielessä on hyvä miettiä tämä Derridan difference-käsitettä. Ja Derridahan käsitteli sitä, miten kieli kuvaa erilaisuutta, joka sitten taas oli semmoinen, että hänestä erilaisuutta oli helpoin ymmärtää samanlaisuuden kautta. Ja Derridan mukaan samanlaisuus on perimmiltään toistoa, mutta ongelmaksi tulee se,
että toistamisesta huolimatta maailma harvoin koostuu identtisistä piirteistä. Toisin sanoen, vaikka me puhutaan asioiden toistamisesta, niin asiat eivät tapahdu identtisesti. Ja kielestä itse asiassa muotoutuu helposti erojen synnyttäjä ja toisaalta erojen korostaja. Konteksti määrittää termin sisältöä ja konteksti sitoo termin merkitystä. Toisin sanoen käsitteet, etenkin niihin liittyvät konnotaatiot, elää ajassa. Eli kun sä käytät sanaa nyt, niin se ei ole välttämättä sama, kun se oli 10 vuotta sitten. Kielestä syntyy helposti elävä kokonaisuus, josta syntyy vastakohtien kokoelma, koska trendinä on nimenomaan se, että termien väliset erot korostuu. Eli kun sä käytät termiä kauemman aikaa, jos ne on lähtenyt synonyymeinä, niin ne ei kauaa enää ole semmoisia, ne kasvaa ja kasvaa. Derrida korostaakin, että tämä difference on semmoinen prosessi, joka synnyttää erilaisuutta. Kielestä tulee dikotomista siinä mielessä, että se kahtia jakaa asioita erilaisiin asioihin. Ja näin ollen kielestä tulee erilaisuuksia korostavia mittatikkuja todellisuudelle. Kieli ja keskustelu määrittyy Derridalla kielellisesti, jolloin ihmiset on sidottu näihin mittatikkuihin ja niiden käyttöön. Ja se on vähän niin kuin pakotettu, että me voidaan puhua ja kommunikoida, jakaa informaatiota tai muuta, niin nämä erottelut on tosi tärkeitä ja ne on vähän niin kuin pakotettuja. Se on niiden funktio. Ei välttämättä se, miksi ne on luotu, mutta se on niiden funktio. Kielestä tulee näin ollen loppujen lopuksi vastakohtien kokoelma, jos ei muuten, niin käytännön käytössä. Ja sen mielessä on ihan järkevää se, että vaikka mä käytän tällaista kristiaani-sanaa, joka on periaatteessa helppo tajuta, ja jokainen tajuaa, että sä tarkoitat jonkinlaista kristittyä sillä, niin joka tapauksessa voi olla ihan tarpeellista, että joku tulee ja haastaa, ja sanookin, että ei hei, määrittele sitä termi, onko tämä oikeasti siis synonyymi, mä en välttämättä käsitäkään, mitä sä tarkoitat, koska siinä vaiheessa voi tulla huomioon se, että kappas, nämä asiat onkin mun käyttämässä kielessä keskenään erilaisia. Niissä on vahvoja epäanalogioita. Ja sitten kun me kiinnittää huomiota näihin epäanalogioihin, syntyy vertailua. Meillä on jälleen uusi työkalu, jossa ytimessä on nimenomaan se, että tämä asia onkin erilainen kuin tämä toinen asia. Esimerkiksi just se, että kristiaani ei välttämättä olekaan kristitty, koska se on toimintaa eikä vakaumusta.